Valmista. Noniin. 3, 2, 1. Sieltä pikku varras lähden, mut No. ei sen haittaa. Sulla toi mun vanha putoo, voi hemmetti. Eli kerrotaan vielä vähän sääntöjä, eli toi... Koko ajan pitää täyskaasu. Ja toi, sä et saa kääntää, etkä heittää pakkia. Joo. Sä et saa ohjata hyppyjä. Joo. Oh shit. Tää on valmiiksi rikki, mut niinku... Vuoroista vai? Ei täällä joku... Okei. Taktinen. Älä osu... Mä muuten vedän siitä välistä toisella kaistalla. Mä vetän ehkä. Mä vetelen täällä. Mä takaisinpäin, heippa. Meitsi lähtee takaisinpäin. Mä menen nyt tänne kasinoa kohti. Oh, puu. Mä oon jumissa. Mä pääsin pois. Mitä? Missä mä vedän? Kato, mä pääsin pois sieltä. Rekka työnnä. Rekka työnnä. Ai. Kiitos. Ai. Mä oon jumissa. Jos se please osuisi tähän autoon, niin mä voisin päästä poiskin joskus tästä. Voisiko joku nyt osua tähän? Mä pääse pois tieltä. Tää on paha tulla meidän keskustaan päin. Okei, nyt mä tuun kasinoon päin. Seinä. Mä lähden muuten ihan suoraan keskustaan päin. Nyt työnnetään please tätä. Hei, please. Rekka, työnnä sitä. Työnnä sitä. Työnnä sitä. Ei. Mä lähden suoraan kohti keskustaa. No niin, Rekka. Nyt. Tänne päin sieltä. Tänne päin, tänne päin, tänne päin. Yes. Kiitos. Joo. Mä puhkasin sieltä renkaan ja nyt... Mä pääsin pois, mutta mä en nyt tiedä, musta tuntuu, että mä oon taas jumissa ehkä. Mä vetelen täällä rollikauteekin. Okei. Please, ei siihen puuhun, ei siihen puuhun. Mä oon puussa jumissa. Oh. Nää nyt. Tää ei oo hyvä. Heippu. Mä olen jumissa. Mitä? Please. Kato! Siis mä oon niin smart! Kato missä mä olen. Mitä sä teet siellä? Mä ammuin sieltä renkaan puhki, niin sitten niin... Työnnäs mua. Ei, mä en pääse pois tästä. Mä en pääse oikeesti pois tästä. Please auta. Hei! Nyt! Ei, kun se on edelleen siinä edessä. Tää on niinku tosi hankalaa. Mä lähden vuorikiipeilemään. Ei! Mä en pääse ylös tätä. Sitten kun mä pääsen pois, niin sitten mä... No mä kuolen, kun tää poliisi... Tää poliisi on jo suoraan päin. Ei, kun mä en pääse pois tästä. Mä en pääse pois! Poliisit, ei! Ei! Älkää ampuko! Työntäkää! Kiitos! Kiitos! Työtä! Kiitos NPCt! NPCt pelasti, kun nää poliisit rupes ampumaan mua! Minulta yksi NPC vetää jossain maastossa! Ai! Niin mä oon just päin! Nyt! Please! Mene! Ja puutapa, ei voi! Ja niinku parempaa suuntausta voi olla lähdössä, kun saakeli muuria päin. Varokaa! Mä ista ite paskaa. Tää näyttää mulle keskarilla.
Mä pääsin pois. Mä oon jumissa. Kato missä mä oon jumissa. Moro. Ja sit tulee rekka. Kiitos rekka. Se työns mä taas. Joo, Kato. Ai, teamwork. Ei nyt jumissa. Ei. Kiitos, hei. Suorasta autopäivät. Juu. Auto. Please rekka. Yes! Toi yks kääns mut. Ei toi rekka kääns vielä enemmän. Otun täältä jo. Ja nyt mä pääsen sinne. Nyt ollaan jumissa. Ai rekka suoraan nokkaan. Nyt ollaan jumissa. Kiitos rekka. Ehkä. Ai. Joku nää sabotois tätä oikeesti koko ajan. Jumissa. Mä en aina jumissa. Näyttää aseesta niin siitä. Mä oon taas jumissa. Sitten tulis rekkana, mä voisin päästä pois tästä joskus 2 vuoden päästä. Joku tuo ohjaa hiukan itsestään oikealle. Joo. Yes. On tuli tasan jumissa, kun tasan 2 kuollutta. Mihin mä lähinnä? Mä vedän sellaisten leikkiä olla. Ai, mä mentän niin mä... Se yks kuuluu tän pesän mun edessä. Joo. Ja tuolta tuli perseessä. Supersarekka. No muuten lähtee tästä. Oh. Mä pääsen pois. No kato missä mä olen. Onko se keskustassa? Ei. Eikö se ole siinä? Mä oon täällä ihme. Liuvun katolle moottori tää. Mä oon katollani. Uff. Selvä. Pitkälle selviän ennen kuin tulen taas alaspäin. No niin, sit vaan lähdetään. Identtisesti. No vaan vittu läks pistä pitkät päälle. Toimii vaan yksi valo. Joo. Joo, samanlain mennään. Ei auto! Ei. Alpine Primo. Alpine Primo pilas meidän identtisen jutun. Mä oon jumissa. Ai. Ui! Ne! Hyvä! Niin se. Ja nyt toi asuntoautoa päin. Hyvä. Siitä välistä. Vähän otti kiinni, mutta ei se haittaa. Ja nyt ollaan taas menossa autotielle. Mä oon menossa vastaan tulee kaista. Eipä olekaan menossa autotielle, kun... Mä oon menossa kohti merta. Merta? Joo. Venappa, mitä? No näköjään. Nyt ollaan muuten kivaa juntturassa. Nyt olen jumissa. Tästä ei pääse pois. Edes pakko kääntäilemällä. Apua. Mitä? Apua. Siihen oot päätynyt. Ajoin tähän. Mistä? Mä oon tiedäkö tossa suoraan ja
tai kiveen Joo. ja tai tolppaa, missä tää mun keula on ja... Semmosta tällä kertaa. Juu. Noniin. Mä tuun tähän tälleen vielä odotus. Noi. Otetaanpas pikkukuva videolle. Tulee foto. Jos sä oot se ykkösellä, niin oikeesti mä en tiedä mitä mä teen. No mitä? Mitä mä sanoin? Ota mäkin käyn oikein futuun, mä käyn silleen, kun se on vähän pienempi ollut. Mä oon jumissa tässä. Se on tonni. On bonti. Sen takia varmaan. Au. Mitä tapahtuu? Apua. Ei mä liitty se ulkopuolelle. Poliisit 500 suoraan nokkaan. On mulla kytät perässä. Oikeesti. Joo. Kyllä kerran. Mitä? Mikä toi ääni on? Ei se oli niin kiinni. Mä haluan saada tuon auton tonne Kekan kyytiin. Entä jos mä mietin siihen päälle, siksi saako joku se vitsiä? Mitä? Mitä ei tapahdu? Mennään tänne sisälle. On tullut. Nyt se ovi lähti sit irti. Ei lähtenyt tästä. Ei. Nyt mä oon jumissa tän kanssa tää.